Hei, mä oon Tessa. Mä asun täällä Kuopion Päivärannassa mun 2 kissan kanssa. Niiden nimet on Hosuli ja Sosuli. Tehokkaat neliöt. Kun on tehokkaat neliöt, niin sit on helpompi pitää kämppä siistinä. Oma piha, mutta tällä hetkellä mulla on parveke, mutta ehkä mulla on joskus oma piha. Minimalismi. Se on vaan helpompi olla, kun on vähemmän tavaraa ja se on luonnollekin parempi. Värien iloittelua. Keltainen on mun lempiväri ja just täällä mun kotona näkyy se, että mulla on aika paljon keltaisia elementtejä täällä. Mun mielestä parasta Päivärannassa on se, kun pääsee suoraan kotiovelta Puijon luonnonsuojelualueelle ja pääsee kävelemään vaikka Hyppyrimäelle asti. Sitten täällä on lähellä kivoja uimarantoja ja pääsee helposti julkisilla keskustaan. Mun mielestä Päivärannan helmi on tää Puijon metsä. Mä käyn täällä syksyisin sienestämässä ja musta on tosi kiva, kun ihan kodin lähellä on tämmönen paikka.